Tervehdys kaikki, Epe täällä kanssanne pelailemassa. Viime jaksossahan me tultiin tänne Sinnebaari-saarelle ja Gymin ovi oli lukossa, niin nythän me tultiin tänne Pokemon Mansioniin katsomaan, jos me löydettäisiin täältä vaikka avain. 5. heinäkuuta Guyana, Etelä-Amerikka. Syvältä viidakosta löytyy uusi Pokemon. Joo, Mewtwohan luotiin täällä Pokemon Mansionissa, niin täällä löytyy sitten vihjeitä tommosista kirjoista. 10. heinäkuuta me annoimme tälle uudelle Pokemonille nimeksi Mevi. Ollaankohan me nähty semmoista Meviä? Mä en oo ihan varma. Avataanpas täältä tää vipu. Ja sitten mennään tänne yläkertaan. Täällä on vielä yksi kirja. Tää ukkeli vaan seisoo meidän tiellä. 6. helmikuuta Mevi synnytti. Annoimme tälle lapselle nimeksi Mewtwo. Jaa. Mä muistin, että ne ois kloonannut sen, mutta tossa sanottiin, että ihan Mewtwo olisi Mevin poika. Mutta joo, avataanpas tästä vipuja. Ahaa. Täällä on aika hurja levelisiä. 40-levelinen Weezing, mutta eiköhän me lähdetä sitä karkuun. Minun mentorini asui täällä. No sitten tän mestarihan on sit ollut varmaan tiedemies, joka on tehnyt Mewtwoon. Ja nyt tää oppipoika vaan täällä hengailee, mutta sillä on Magnemite. Mä oon aika luottavainen, että sillä ei mitään sähköiskuja on, niin. Ja se ei oo tässä pelissä vielä Steel Typingia, että voi ihan huolella krätsäillä sitä. Magneton. Joo, täällä Viskarilla ei oo nyt hirveen hurjia iskuja. Meillä on Kratz ja Absorb ainoastaan, ja Kratz on niistä nyt voimakkaampi isku, mutta nythän me ollaan Dirt, jos toi tekee toisen Sonic Boomin, niin vaihdetaanpas me Captain Falcon tänne kehään. Joo, ei tänkään iskut ei ihan hurjimmasta päästä oo. Joo, toi Fire Punch ei oo vielä tässä pelissä superefektiveä, niin tehtiin muutama Comet Punch, mutta voitiin finissaa se tolla meidän Fire Punchilla. Ja sit sieltä tuli Voltorb. Se ei meille pärjää ollenkaan. Joo, nythän me päihitettiin tiedemies. Ja nythän me voidaan tosta hypätä tänne alakertaan. Näin. Joo. Ja sitten täällä on vielä toiset portaat, josta me päästään ihan tänne alimpaan kerrokseen, mihin muistaakseni meidän piti mennä. 1. syyskuuta Mewtwo on liian voimakas. Me epäonnistuimme estämään hänen pahat pyrkimyksensä. Ja se oli sitten viimeinen saaga tuolta Mewtwosta, niin sen jälkeen Mewtwo varmaan tuhosi tämän laboratorion ja tiedemiehille kävi voi ei. Mutta joo, mehän sitten tarvitaan se avain täältä löytää. Täällä voisi ottaa pienet päiväunet, mutta painetaan mieluummin vaan tätä vipua tässä. Ja siinä on pöydällä jotain. Tää taitaa olla Solar Beam TM. Mutta sitähän me ei oikein tarvita. Ja siinähän oli salainen avain. Nythän me voidaan lähteä täältä Vex. Mulla taitaa olla täällä Escape Rope, jolla me päästäänkin tähän suoraan salille. Morjes, Pleini on Fire Pokemon Pro ja mulla pitäisi olla vesipokemoneja ja Burn-hiilejä, jos mä haluan täällä selvitä. John on jo käynyt täällä ja voittanut Pleinin. Täällähän on näitä tietovisoja. Pokemon kysymys. Kehittyykö Caterpiesta Patefree? Eikö se näin taida olla? Eka se taitaa kyllä Metapodiksi kehittyä muistaakseni, mutta sittenhän siitä tulee Patefree. Okei, mennäänpäs katsomaan mikä on seuraava kysymys. Ei oo tää pömpeli, sitten se on tää. On olemassa 9 salimerkkiä. Ei. Niitä on 8 muistaakseni. Onkohan mulla oljenkorsia? Kysy yleisöltä ja kilauta kaverille, jos tulee liian hurjia kysymyksiä. Pokemon kysymys.
Poliwag kehittyy 3 kertaa. Ei se taida, ihan muistaakseni 2 kertaa kehittyy. Toisaalta sitten kun tulee Politoed, niin sitähän se käytännössä kehittyy 3 kertaa, mutta sitähän tässä pelissä ei vielä ole. Sähköiskut ovat tehokkaita maatyypin Pokemonia vastaan. Ei ne ole kyllä. Ne taitaa olla no effect, eli immune. Mikäs on seuraava kysymys? Pokemonit, jotka on samaa tyyppiä ja saman levelisiä, eivät ole identtisiä. No näinhän se on. Niillä on semmosia erilaisia individual-valueita, jotka määrää vähän niiden statseja, jota ei oikeastaan näe tässä pelissä. No niin, Pokemon kysymys. TM28 on Tom Stoner. Joo, kyllä Tom Stoner on mun lempi TM, niin eiköhän se ole pakko olla toi TM28. Aha, ei ollutkaan. Tuli on heikko H2O:ta vastaan. Ahaa. Tän on pakko varmaan olla joku supernörtti, kun se tommosia puhuu. Silloin 38-levelinen Growlite, mutta meidän viskari voisi tehdä vähän Hardenia tässä näin ja sitten parit Kratsit. Siinä olisi Vulpix. Joo, tää on hyvä, tää resistaa hyvin tulta tää meidän viskari, kun tää on Rock Water tyypin Pokemon, niin tulee vaan 4/4 damakea tuli-iskuista. Vesi voittaa tulen, mutta tuli sulattaa jään, sanoi Supernörtti. Eiköhän me nyt olla valmiita Plainia vastaan. Olen Plain, Cinnabar Kymin salipäällikkö ja käytän hurjia tuli-iskuja. Sinulla olisi hyvä olla Burnhealejä. Paitsi mä en voi käyttää nyt tässä itemme tässä taistelussa, että toivotaan, että pärjätään ilman. Okei, se olisi Growlite. Joo, tää Hardeni sen lisäksi, että antaa defenseen, niin tässä Pokemon Redissä on semmonen glitchi, että kun käyttää tuommoista status movia, niin noi batch boostit, eli mitä sä saat noista salimerkeistä, niin ne tulee niin kuin uudestaan, eli käytännössä se on, jokainen statsi kasvaa 1.2 tai jotain, aina kun sä käytät tuommoista Hardenia. Eli se lisää myös meidän attackia ja speedia myös. Mutta ei sillä sen merkitystä, me vaan krätsäillään näitä, kunnes nämä on päihitetty kaikki. Ponita yrittää meidän attackia vähentää, mutta onneksi kritattiin, niin sillä ei ollut merkitystä. Onpas se kova growlailemaan, nyt meidän atakki on jo aika pieni. Ja sitten se vähän hiilailee. Nyt me tarvittais vähän krittejä tässä. Noin. Oi, se flintsas meidät tuolla stompilla. Ja sitten tässä pelissä on semmonen, olisiko se 0,5% mahdollisuus aina, että noi iskut, joiden osumatarkkuus on 100%, menee ohi. Eli sittenhän niiden osumatarkkuus ei ole 100%, mutta näin se on tässä Pokemon Redissä ja Plussa. Sitten Onyksia voisi tulla, nyt kun meillä on tää Slash-isku, niin me tehdään ihan hyvää damakea näihin tulipokemoneihin ja resistetaan, jos niillä on tuli-iskuja. Ja noin, sinne meni Rapidas. Ja Viskari sai levelin. Ja Onoksiakin sai levelin 36, se on hyvä juttu. Sitten meidän pitäisi vielä päihittää tää Arcanine. Aha, se veti Pro Gamer Movin ja veti Superpotionin, kun sillä oli täydet heltit. Se me ei edes pystyttäisi se... Aha, nyt se veti takedownilla meidät kirjaimellisesti alas. Ja kukas me otettais sitten Arcaninea vastaan? Captain Falcon. Ja tehdään agility, niin ollaan sitä nopeampia ja sitten me voidaan ruveta mäiskimään Kometta Punchilla. Oi, Fire Blast. Se tekee varmaan kovaa damakea. Ja critical hit. Captain Falcon!
No otetaan Seppo, se on kivityypin Pokemon, niin eiköhän me Rocktrovilla väistettiin Fire Blast ja tehtiin Rock Throw ja saatiin sitä leveli myös. Ja näin on, Blaine on lyöty. Ja siitähän me saatiin nyt meidän 6. salimerkki. Onoksia kehittyy. Kas niin, ja nythän meillä on Charizard. Joo, nyt me saadaan meidän special skillsia vähän isommiksi meidän Pokemoneilla ja saatiin Fire Blast. Se sanoi, että se voi opettaa Charmeleonille, mutta meillä ei semmoista oo, niin ei me varmaan opeteta. Ja nythän me ollaan valmiita sitten haastamaan uusi salipäällikkö Sabrina. Ja tää sanoo, että Fighting-tyypin Pokemonit ei pärjää ollenkaan täällä, niin nyt me ei vistiin Captain Falconia sitten käytetä ollenkaan. Joo, tässähän on tämmönen pieni putsle, pitää näitä teleportteja käyttää, mutta täältähän tuli nyt joku Psyhikki meitä vastaan. Nythän me voitais kokeilla, että kuinka hurja tää meidän uusi Onixia on. Ja tämähän pistää nää ihan yhdellä lyönnillä ketoon tässä näin. Slowpoke voi olla vähän hurjempi, mutta sekään ei osannut kuin growlata ja sehän ei meitä haittaa, koska critical hitit ei huomioi noita atakin vähennyksiä. Ja sit tulis vielä Kadabra ja se meni sinne. Joo, onkohan tää liian hurja tää nyt meidän Charizardi, että en tiedä. Mä luulen kyllä, että meidän varmaan täytyy tätä Sabrinaa vastaan käyttää, koska meidän muut Pokemonit ei oikein pärjää niin hyvin. Joo, olisikohan se nyt tästä kun mennään, niin noin, nyt me ollaan tässä Sabrinan luona. Sehän tunnistaa tosta kuvakkeesta oikein helposti. Se sanoo, että se lapsena jo taittoi lusikoita. Mutta eiköhän me taiteta sen Pokemonit nippuun. Kadabra. Kyllä me tätä slashia nyt käytetään ja one-shottaillaan nää tässä, kun toihan on 100% critical hit chance tossa slashissa. Oho. Se nyt kesti yhden, mutta sen konfuussia ei nyt hirveästi lyönyt. Joo, kyllä tää slashi varmaan tekee kovempaa damagea kuin toi meidän ainut tuli-isku on toistaiseksi toi Ember, mutta voidaanhan mistä kokeilla sitäkin. Nyt ois Alakazam. Me ei varmaan yhdellä tätä päihitetä. Onneksi se käytti ton Psywaven. Toi tekee random määrän damage. Psyhikkiin me oltais voitu kuolla, etenkin jos se ois ollut critical hit. Ja näin, nythän me päihitettiin Sabrina ja saadaan meidän 7. salimerkki. Sehän meinaa sitä, että meillä on enää Giovanni jäljellä. Ja nyt me saatiin tää hyvä Psywave TM, jota me ei käytettäisi, vaikka pystyttäisi. Jos minulla olisi Psychic-kykyjä, niin huijaisin rahapeleissä, sanoi tää kaveri. Ollaan me varmaan samoilla linjoilla hänen kanssaan. Ja näillä puheilla, niin tää jakso taitaa olla tässä. Eli se on morjens!